No niin, kello alkaa olla tasan. Aloitellaan. Tosi kiva nähdä teitä täällä tänään. Mä oon hillonnut tätä esitelmää 3 vuotta. Nyt mä pääsen sen pitämään. Mun nimi on Elli Leppä. Puhun tänään psykedeeleistä lääkkeinä. Mä oon aikaisemmalta ammatiltani farmakologian alan tutkija. Mä olin Helsingin yliopistossa neurofarmakologian tutkimushommissa ja ikään kuin siltä pohjalta ja toki myös oman kiinnostuksen pohjalta pidän tämän esityksen tänään. Voitte kysyä kesken, mutta toki yritän pitää myös kiinni aikataulusta, eli pitkät ja laajat kysymykset, niin mielellään vasta lopuksi tai sitten kokonaan jo esitelmän päätyttyä. Tässä on vähän esityksen rakennetta, millaisista asioista puhun, eli erilaisista psykedeeleistä, mitkä niistä on luonnosta esiintyviä, mitkä on synteettisiä. Hyvin lyhyesti kansanperinnekäytöstä, popkulttuuripäihdekäytöstä. Sitten mennään vähän siihen tieteellisempään, eli vaikutuskohteita aivoissa, neuropsykologisia vaikutuksia, toivottuja hoidollisia vaikutuksia, miten näitä voidaan tutkia. Ja sitten tämmöisestä ikään kuin psykedeelien renessanssista voidaan sanoa, eli miten niitä ihan viime vuosina on alettu käyttää hoidollisesti. Pikkasen terminologiasta, eli kaikkia, osa näistä termeistä on synonyymisiä, osalla niistä on vähän eri vivahteita. Eli psykedeeli on yhdiste, joka aiheuttaa muuntuneita tajunnantiloja. Ne voi olla aistiharhoja, mystisiä kokemuksia, mieleyhtymiä, voimakkaita tunnetiloja, muistojen nousemista pintaan. Toinen vähän samantyyppinen sana on psykotrooppinen, eli mielen tilaan vaikuttava. Psykotomimeettinen, eli aiheuttaa psykoosia muistuttavan tilan. Osa näistä termeistä on ollut historiallisesti käytössä ja osa niistä on sittemmin luovuttu. Hallusinogeeninen, eli hallusinaatioita, eli harha-aistimuksia aiheuttava. Ja sitten vielä enteogeeni. Enteogeeni-sanaa kuulee nykyään jonkin verran kirjaimellisesti jumalten innoittama. Eli sellainen psykoaktiivinen aine, jota käytetään kulttuurisesti hyväksyttyjen näkykokemusten tuottamiseen esimerkiksi rituaaleissa tai uskonnollisessa hengellisessä kontekstissa. Seuraavassa luettelen tai esittelen joitakin luonnossa esiintyviä psykedeellisesti vaikuttavia aineita ja sitten muutaman synteettisen tähän aluksi. Nämä on varsin nopeasti käyty läpi. Siitä syystä, että psykedeellisiä yhdisteitä on olemassa satoja, ellei tuhansia, ne on kemiallisesti keskenään, niillä on samankaltaisuuksia, mutta voi olla myös keskenään erilaisia. Psykedeeleille ei ole mitään yhtä tiettyä rakennekaavaa, eli tämmöinen rakenne aiheuttaa aina psykedeellisen vaikutuksen. Niillä on eroa toisissaan kemiallisesti ja fysikaalisesti, ja nämä erot vaikuttavat toki myöskin niiden potentiaaliin lääkekäytössä. Muun muassa sellaiset tekijät, että onko joku aine hyvin rasvaliukoinen tai hyvin vesiliukoinen, kuinka helppo se on syntetisoida, vaikka aine olisi miten kiva tahansa, niin jos se synteesi on kauhean vaikea ja kallis, niin silloin siitä ei oikein ole lääkekäyttöön. Millaisiin reseptoreihin keskushermostossa se sitoutuu, miten pitkään vaikutus kestää, millainen haittavaikutusprofiili on, eli hyödyllinenkin aine, jos sen haitat on sietämättömiä, kestämättömiä suurilla osalle potilaista ilmeneviä, niin myöskään silloin siitä oikeastaan ei ole lääkekäyttöön. Näillä luonnossa esiintyvillä psykedeeleillä useimmilla niistä on vuosituhansia kestänyttä kansanperinnekäyttöä, joko lääkinnällisiin tarkoituksiin tai sitten näihin hengellisiin ja rituaalitarkoituksiin, hyvin vaihteleviin käyttötarkoituksiin, ja niitä en tässä kaikkia luettele. Ekana niistä meskaliini, eli tuommoisen Lophophora williamsi-kaktuksen ja myöskin muiden kaktuslajien sisältämä alkaloidi kasvaa muun muassa Meksikossa, Texasin eteläosissa. Kasvoi aikaisemmin myös Helsingin kasvitieteellisessä puutarhassa, mutta se kaivettiin sieltä aina ylös, ja se nyt joka kerta, kunnes henkilökunta kyllästyi niin, että sitä ei sitten enää pantu sinne uudelleen. Se on noista toi kaktusmainen kasvi, mulla ei nyt ole tässä hirveän hyvä pointteria, mutta tämä on meskaliinikaktus. Sitten toinen on iboga-kasvi, jonka kasvualueet on Etelä-Afrikassa ja Keski-Afrikassa myöskin. Sisältää ibogainia, joka tuottaa hallusinaatioita ja myöskin tällaisia kuolemarajakokemuksia, near death experience, mutta sitten pienemmillä annoksilla se on stimulantti. Toi on käsittääkseni iboga tuolla. Sitten on tällainen kuin ajahuaska tee, joka ei ole vain yksi kasvi. Siinä on yleensä useampi komponentti, eli niistä hauduttamalla se tee syntyy. Toinen on shamaanikahvikki, joka sisältää dimetyylitryptamiinia,
Ja sitten se toinen komponentti siinä on Amazonin ayahuasca-liaani, joka sisältää tuommoisia beta-karboliiniyhdisteitä, jotka voimistaa ja pitkittää tuon shamaanikahvikin vaikutuksia. Näitä käytettiin ja käytetään edelleenkin Amazonin sademetsän alkuperäiskansojen shamanistisissa perinteissä. Niillä on tämmöinen nimikin kuin kasviopettaja, ja sen ympärille tai sellaisia uskontokuntia, jotka hyödyntää tätä ayahuascaa, niitä on useampiakin nykyäänkin toiminnassa, Santo Daime, Uniao do Vegetal. Ayahuascaan voidaan käyttää muitakin komponentteja, eli silloin kun juuri näitä kahta ei ole saatavilla, niin silloin voidaan käyttää joitakin muita kasveja, joissa on samantyyppisiä aineita, mutta kuten luonnon aineille on tyypillistä, niin silloin pitoisuudet voi olla eri, vaikutuksen kestovaikutusaika, ne täsmälliset vaikutukset voi olla vähän erilaisia, eli just kansanperinnekäytössä tämä on, että tietyllä määrällä, tietyllä kupillisella teetä, niin ei tule aina ihan identtiset vaikutukset. Paitsi kasveja myös eläimiä, eli Sonoran aavikkokonna, tuommoinen Coloradon konna, jota esiintyy Pohjois-Meksikossa ja USAn lounaisosissa. Sen sammakon iho erittää psykoaktiivisia toksiineja, muun muassa 5-metyyli, mä kirjoitin sen tuonne itselleni, 5-metyyli, dimetyylitryptamiinia ja myöskin bufoteniinia. Ilmeisesti kansanperinnekäytössä tätä konnaa on voitu nuolla, jotta se myrkky siitä ihosta erittyy. Nyttemmin niitä aineita käytetään inhalaattorilla höyrystettynä, mikä tarkoittaa sitä, että niiden vaikutus alkaa varsin nopeasti. Sitten on psilosybiinisieniä, niitä on useita eri lajeja. Nämä on monesti varsin hyvin tunnettuja. Sisältää psilosybiiniä, joka on itse epäaktiivinen aine, mutta muuttuu elimistössä sitten aktiiviseksi psilosiiniksi, sitoutuu erityisesti keskushermoston serotoniinireseptoreihin, niin kuin hyvin monet muutkin psykoaktiiviset aineet. Näitä psilosybiinisienten alalajeja esiintyy todella monessa maailman kolkassa, niiden levinneisyys on laajaa, näin ollen sitten sitä on käytetty erilaisissa perinnerituaaleissa maailman eri puolilla. Ja vielä yksi, eli torajyväalkaloidit. Torajyvä on rukiin tähkissä esiintyvä loissieni, ja sitten muissa viljoissa on muita samankaltaisia loissieniä, joka on ilmeisesti kautta historian aiheuttanut hallusinaatioita ja myrkytyksiä tämmöisenä viljan kontaminanttina. Yksi ajatus on se, että Salemin noita oikeudenkäynnet niissä, kun näissä oli erilaisia harhanäkyjä näillä noituudesta syytetyillä ihmisillä, niin yksi syy on mahdollisesti voinut olla silloin torajyvä, joka on päätynyt heidän ruokavalioon sen viljan kontaminanttina. Torajyväalkaloideilla on nykyäänkin käyttöä, eli joitakin näitä johdannaisia käytetään synnytysten yhteydessä. Synnytyksen käynnistäminen myöskin kohdun verenvuodon tyrehdyttämiseen, mutta näillä johdannaisilla ei ole. Sitten enää ne on sen verran muokattuja ja jalostettuja, että niillä ei ole hallusinogeenista käyttöä siellä synnytyssalissa. Yleisesti luonnonaineiden ongelma nimenomaan lääkekäyttöä ajatellen on se, että millaisia pitoisuuksia näitä psykedeellisiä aineita kasveissa, sienissä tai vaikka tuommoisessa aavikkokonnassa esiintyy, niin se ei ole vakio. Siihen vaikuttaa se ilmasto, missä ne esiintyy, maaperä, sääolot. Eli lääkekäytössä niin kun samasta määrästä pitäisi aina saada vakio vaste, niin tämmöiset vaihtelevat pitoisuudet on silloin ongelmallisia. Seuraavaksi puhun parista synteettisestä psykedeelistä, jossa ei ole ihan samaa ongelmaa siinä, että kun ne on kemiallisen synteesin tuloksia, niin silloin ne ainemäärät on vakioita. Yksi niistä MDMA eli ekstaasi, metyleeni, dioksi, metamfetamiini, kuten nimestäkin jo kuuluu, se on amfetamiinin johdos, kehitetty 1900-luvun alkuvuosina. Sitä jonkin verran hyödynnettiin terapiakäytössä 1970-luvulla ja sitten 80-luvulle tultaessa, niin se oli päätynyt jo katuhuumeeksi. Usein sillä oli sekakäyttöä piristeiden kanssa. MDMA vaikuttaa pääosin sitoutumalla serotoniinitransporttereihin ja aiheuttamalla siten serotoniinin lisääntyneen pitoisuuden synapsiraossa. Tuossa on siitä kaavakuva, mä en ihan hirveän tarkasti sitä käy läpi. Hyvin yksinkertaistettuna, niin täältä saapuu sähköinen signaali, tulee tuonne hermosolun päätealueelle, vapauttaa välittäjäainetta, tässä yhteydessä serotoniinia. Serotoniinin vaikutus lakkaa sillä, että se otetaan takaisin sinne hermosoluun tuon transporterin, eli kuljetusproteiinin kautta. Jos tuo kuljetusproteiini tukitaan, niin silloin se serotoniini jää lillimään sinne synapsirakoon, ja näin ollen sen vaikutus voimistuu ja pitkittyy. Se oli kysymys. Kiitos.
Kiitos huomiosta, pointteri ei siis näy. Sille emme tässä kohtaa voi mitään. Mulla ei valitettavasti ole ja laserpointeria. Mutta käytännössä kahden noiden mollukan välissä on synapsirako ja sitten tuommoinen nähtävästi lievästi oranssin värinen mollukka on se transporteri, joka tukitaan ja näin ollen sitten serotoniinin vaikutus niiden hermosolujen välillä lisääntyy. MDMAn vaikutuksia on muun muassa aistimusten muuntuminen, lisääntynyt energisyys, euforia, empaattisuus. Haittoina esiintyy muun muassa hampaiden narskuttelua, näköhäiriöitä, sydämen tykytystä, unihäiriöitä, paranoiaa. Oli kysymys. Joo, vaikka pitoisuudet on tietenkin erilaisia, mutta miten MDMAn vaikutus eroaa esimerkiksi, kun ADHD-lääkkeissä käytetään vähän samantyyppisiä tai sitten jopa sitten niin amfetamiinin johdannaisia lääkkeitä, niin onko siellä jotain isoja eroja siinä toimintatavassa? Tässä esitettiin kysymys, että miten ADHD-lääkkeiden vaikutusmekanismi poikkeaa esimerkiksi MDMAsta. Monet ADHD-lääkkeet on myöskin amfetamiinijohdoksia. Näiden vaikutukset, se, että serotoniinipitoisuus lisääntyy, noradrenaliinipitoisuus lisääntyy, niin nämä on yhteisiä. Se, että mitä varten ADHD-lääkkeet ei ole psykoaktiivisia aineita tai sanotaan niin kuin psykedeeliaineita, niin sehän ei ole ihan selvää vissiin edelleenkään, että miksi ADHD-lääkkeet vaikuttaa siihen hoidettavaan sairauteen niin kuin ne vaikuttaa, eikä mullakaan ole siihen vastausta. Mutta ADHD-lääkkeet ei ole tunnettuja psykedeelejä, eli näillä esimerkiksi MDMAlla voi olla myöskin muita vaikutuksia, jotka sitten näistä ADHD-lääkkeistä poikkeaa. Mahdollisesti kuuluisin psykedeeleistä, eli LSD, lysergihapondietyyliamidi. Se lyhenne tulee noista saksankielisistä sanoista, jotka varmastikin lausun väärin, eli lysergsäuredietyyliamid. Se on torajyvän johdannainen. Torajyvä tuossa kuvassa näkyykin, eli se on noita viljan jyviä mustuttaa. Se tuli sattumalöydöksenä 40-luvulla, eli lääkeyritys Sandolla oli kemisti Albert Hofmann, jolla oli tarkoituksena eristää luonnonaineista erilaisia mielenkiintoisia yhdisteitä lääkekehitystä varten. Hofmann vissiinkin vahinkoannosteli itselleen LSD:tä, koska se imeytyy joissain määrin myös ihon läpi. Hän ei aluksi tajunnut olevansa tripillä, hän ihmetteli, että mitä nämä todella oudot ja ahdistavat tuntemukset on, mutta se oli kuitenkin se perushavainto sille, että LSD:ssä voi olla jotain mielenkiintoisia ominaisuuksia, joita sitten kehitettiin eteenpäin. Hofmannin työnantaja, lääkeyritys Sandoz, toimitti ainetta ilmaiseksi tutkijoille, jotka olivat siis lääkäreitä ja terapeutteja sillä edellytyksellä, että he kirjasivat ylös niitä havaintoja, mitä he havaitsivat potilastyössään, että miten LSD potilaisiin vaikutti. Se tuottaa eräältä osin skitsofrenian oirekuvaa muistuttavan tilan, ja siksi ajateltiin, että LSD:llä voisi mallintaa psykooseja, näin ollen myöskin sitten tutkia näitä psykooseja. Tuohon maailman aikaan oli jonkin verran tapana se, että tutkijat otti itse sitä ainetta, mitä he kokeilivat. Sitä pidettiin jopa eettisenä kysymyksenä, että heidän täytyisi ikään kuin omissa nahoissaan tuntea se, mitä he aikoo potilailleen ja koehenkilöille antaa. LSD:n vaikutusaika on noin 6-12 tuntia riippuen annoksesta, henkilön painosta, toleranssista ja iästä. Kansanperinnekäytöstä voisi puhua vaikka miten pitkään, mutta ihan tämmöisen yhden dian raapasun verran, niin psykedeelit on tosi universaalisti käytettyjä erilaisissa alkuperäiskansojen uskonnollisissa perinteissä. Ainoana ikään kuin maantieteellisenä poikkeuksena on arktiset alueet, niin kylmät ja niin pohjoiset, että niillä ei kasva mitään soveltuvaa kasvia, niin ainoastaan näillä alueilla sit ei ole ollut psykedeelikäyttöä. Pohjoisilla kansoilla käytettiin jonkin verran kärpässientä shamanistisissa rituaaleissa ja sitten puolestaan Etelä-Amerikassa meskaliinia, ajahuaskaa, jotka jo mainitsinkin. Paitsi rituaalikäytössä, niin myöskin maallikkokäytössä haetaan päihtymiskokemuksia. Se on myös universaalia, eikä se rajoitu ihmislajiin. Muun muassa elefanteilla on todettu humalahakuisuutta ja muilla eläinlajeilla myöskin. Eli tavoitellaan muuntuneita tajunnan tiloja. Voidaan tavoitella yhteyttä henkimaailmaan, tai voi olla henkiä, jumalia, esivanhempia. Monissa kulttuuriperinteissä nämä psykedeelien käyttö on rajattu tietyille hengellisille spesialisteille. Rituaalikäytössä ne voi olla shamaania, tietäjä ja pappeja. Oli kysymys. Alkoholia. Eli elefantit ja myöskin muut eläimet, niiden on todettu hakeutuvan käyneiden marjojen ja hedelmien syömiseen, jotta ne saavuttaisiin sillä sitten jonkinnäköisen päihtymistilan.
rajanveto sen suhteen, että mikä nyt on psykedeelia ja mikä ei, niin se ei tietenkään ole ihan tarkkaa. Eli muillakin kasvi- ja sieniperäisillä aineilla voi olla hallusinogeenisia ominaisuuksia, pari mainitakseni, vaikka belladonna ja hulluruoho, mutta niitä ei nyt niin kuin varsinaiseksi psykedeeleiksi aina lasketa. Samoin popkulttuuri, päihdekäyttö näillä aineilla on iso kapitteli, jota tässä hieman raapasen. 1960-luvulla, eli noin semmoinen 10-20 vuotta sen jälkeen, kun näitä aineita oli alettu löytää, niin ne yhdistettiin USA:ssa vahvasti vastakulttuuriin, hippiliikkeeseen, sodan vastaiseen aatteeseen. Niistä tuli jopa jonkinnäköisiä symboleita näille asioille, happotripit, taikasienet. Eli näiden vaikutukset musiikkiin, kirjallisuuteen, elokuviin, kuvataiteisiin on ollut tosi iso. Vain hieman käristäen voi sanoa, että tietyltä aikakaudelta, niin jos artistilla ei ollut mitään yhteyttä psykedeellisiin aineisiin, niin oli hieman poikkeus. Siellä on tällaisia nimiä kirjailijoiden puolelta kuin Aldous Huxley, Philip K. Dick, Hunter Thompson, musiikin puolelta Grateful Dead, Jefferson Airplane, Jimi Hendrix, Beatles ja niin edelleen ja niin edelleen. Eli tietyn aikakauden popkulttuurissa näkyy tosi voimakkaasti näiden vaikutus. Sitten 60-70-luvun jälkeen se laajamittainen käyttö supistui voimakkaasti, koska suurin osa psykedeeleistä USA:ssa, mutta myös muualla, julistettiin laittomiksi. Ja vähän sitten siitä johtuen niin näitä urbaaneja legendoja, vääriä mielikuvia on paljon ja luotettavaa tietoa välillä aika vähän. On mahdollista, että tekin olette kuulleet, mä ainakin olen kuullut tarinoita flashbackeista, eli siitä, että vielä pitkän aikaa sen psykedeelin käytön jälkeen tulee ikään kuin tämmöinen niin kuin palautuma, takauma sinne, eli vaikka ainetta ei ole enää elimistössä, niin siitä huolimatta tulee aistivääristymiä. Flashback on todellinen ilmiö, mutta sen yleisyys ei ole läheskään niin suuri kuin näissä urbaaneissa legendoissa väitetään. Tai sitten näitä tällaisia, että joku on tripin aikana luullut itseään appelsiiniksi ja ruvennut kuorimaan ihoaan pois, tai luullut osaavansa lentää hyppäsi katolta, niin ei ne ole mahdottomia. Varmasti historiassa on jokunen näitäkin sattunut, mutta ei ne missään nimessä ole niin yleisiä kuin mitä välillä on pelottelumielessä väitetty. Nykyään tai uudemmasta päästä on syntynyt tämmöinen termi kuin psykonautti, sen voisi ehkä kääntää niin kuin mielenmatkailijaksi, niin tällaisena niin kuin suuntauksena niin he käyttää psykedeelejä tai näitä enteogeenejä, mutta myöskin muita menetelmiä. Muita menetelmiä, kuten paastoamista, rummutusta, tiettyjä hengitysmenetelmiä, saavuttamaan näitä muuntuneita tajunnantiloja ja niiden tutkimista. Eli se on omanlaistaan viihdekäyttöä, mutta toisaalta silloin myöskin näitä ikään kuin vähän hengellisempiä pyrkimyksiä. Eli tosiaan psykedeelejä on tutkittu sinne melkein 70-luvulle asti, mutta niiltä meni maine ja ne julistettiin laittomiksi LSD 68, psilosybiin 970 ja sitten pahoittelut. Koska ne oli laittomia, niitä oli myöskin hyvin vaikea tutkia, ja näin ollen se tieteellinen mielenkiinto laantui, kunnes sitten 2000-luvulla, eli oikeastaan aika vasta vähän aikaa sitten, niin se virisi uudelleen, ensin psilosybiinilla ja DMT:llä, ja sitten myöhemmin myöskin näillä muilla aineilla. Siihen laittomaksi julistamiseen, niin yksi amerikkalainen professori oli, ei nyt toki pääsyypää, mutta iso vaikuttava tekijä, eli professori Timothy Leary, oli erilaisia laajaa julkisuutta saaneita tempauksia. Näin muun muassa painosti omia opiskelijoitaan ottamaan LSD:tä, niin kuin kannusti vahvasti sen käyttöön. Ja Harvardin yliopisto erotti hänet ja hänen koko tutkimusryhmänsä. Siellä oli muun muassa menetelmien tieteellistä hataruutta ja myöskin niihin tutkittavien turvallisuuteen liittyviä syitä. Ja tosiaan, koska se yhdistettiin hippiliikkeeseen, sodan vastaisuuteen, niin LSD:stä tuli peräti tämmöinen yhteiskuntavaarallinen huume. Ja presidentti Nixon käynnisti sitä, mutta myös muita huumeita vastaan, tämän huumeiden vastaisen sodan. Eli psykedeelit päätyi hyvin arveluttavaan valoon useiksi vuosikymmeniksi ja tutkimus käytännössä lakkasi, kunnes sitten 2000-luvulla vasta on alkanut uudelleen. Seuraavaksi niistä vaikutuskohteista aivoissa. Valtaosa psykedeeleistä vaikuttaa yhteen tiettyyn reseptorialatyyppiin aivoissa, eli aivojen serotoniinin välittäjäainejärjestelmään, ja siellä sitten erityisesti reseptorin 5HT2A. Serotoniinilla on roppakaupalla reseptoreja, ja psykedeelejä on tutkittu monissa niistä, mutta tämä näyttää olevan se päävaikutuskohde.
Monilla niistä aineista on myös muita mahdollisia vaikutuskohteita dopamiinijärjestelmässä, myöskin noradrenaliini- ja histamiinijärjestelmissä, mutta on melko hyvä konsensus siitä, että tuo serotoniinijärjestelmän reseptori 5HT2A on se keskeinen kohde, jonka ne kaikki psykedeelit jakaa. Miten näitä tutkitaan muun muassa siten, että on joitakin tiettyjä lääkeaineita, kuten ketanseriini, joiden tiedetään vaikuttavan siihen tiettyyn reseptoriin, eli jos tuo reseptori tukitaan ketanseriinilla, niin silloin valtaosa niistä psykedeelien vaikutuksista jää tulematta, eli tämä on tavallaan vahvaa näyttöä siitä, että se on se kohde. Siitä eteenpäin meneekin epäselvemmäksi. Eli ne signalointireitit siitä eteenpäin on toistaiseksi jonkun verran epäselviä. Tuollaisella magneettikuvantamisella, aivojen funktionaalisella magneettikuvantamisella on jonkin verran saatu selville siitä, että mitä eri aivoalueilla tapahtuu noiden psykedeelien annostelun jälkeen. Eli tutkittavalle annetaan sitä ainetta ja sitten se tökätään siihen fMRI-laitteeseen ja katsotaan, mitkä aivoalueet siellä syttyy ja sammuu. Muun muassa etuaivokuorella on katsottu, että glutamaattijärjestelmä aktivoituu. Myöskin jotkut aivokuoren alasten järjestelmien toiminta saattaa muuttua. Ja samoin sitten aistimusten ja tiedonkäsittelytoimintojen prosessoinnin muutoksia. Tuo serpentiini tuossa oikealla yläkulmassa on se 5HT2A-reseptori, sitten kun sitä on tietokonemallinnettu ja kristallografialla mallinnettu. Ja tuossa kaavakuvassa nyt näkyisi, olisipa pointteri, mutta toi yksittäinen punainen pallo on serotoniini, ja kun serotoniini itse sitoutuu omaan siihen 5HT2A-reseptoriinsa, niin siitä ei vielä synny hallusinogeenisia psykedeelivaikutuksia, koska serotoniini on elimistön yksi omista niin kuin ihan tavallisista välittäjäaineista. Mutta sitten kun siihen sitoutuu psykedeelimolekyyli, joka on toimisson punainen pallo ja sininen kolmio, niin se aktivoi sekä sen serotoniinireseptorin että mahdollisesti glutamaattijärjestelmässä toisen reseptorin ikään kuin samalla kertaa, ja siitä sitten seuraa näitä psykedeellisiä vaikutuksia aivoissa. Tässä on nyt pari aivoaluetta lueteltu vielä lisää, en mene niihin mitenkään hirveän syvälle. On todettu, että verenkierto lisääntyy ja tämmöinen alfa-oskillaatio lisääntyy näköaivokuorella. Ja tämä näköaivokuoren keskinäisten yhteyksien voimakkuus jonkin verran korreloi näiden, nimenomaan näiden näköhallusinaatioiden kanssa. Myöskin on todettu näillä funktionaalisilla kuvantamisilla, että parahippokampus retrospleniaaliaivokuoren yhteyksien vähentynyt voimakkuus korreloi sen kanssa, että koehenkilöillä on tämmöinen niin kuin minuuden hajoamisen kokemus, että näillä voi olla keskinäinen yhteys. Ja myöskin aktiivisuuden kasvaminen mediaalisen ja lateraalisen etuaivokuoren alueilla. Tavallaan näistä aivoalueilla tapahtuvista muutoksista voidaan summata, eli sellaisten aivoalueiden yhteyksien tilapäinen voimistuminen, jotka yleensä ei ole yhteydessä toisiinsa, sitä toi kaavakuva yrittää havainnollistaa, eli siinä on näitä aivoalueiden keskinäisiä yhteyksiä vasemmalla henkilö, joka ei ole saanut psykedeeliä, ja oikealla henkilö, joka on saanut jotain psykedeellistä ainetta, eli muun muassa tämmöisiä havainnollistamisia voidaan piirtää. Eli sanotaan, että globaalin synkronisuuden lisääntyminen ja sitten verkostojen erillisyyden vähentyminen. Ja samaan aikaan, kun näille tutkittaville tehdään näiden vaikutusten aikana tällaisia kyselyjä, mennään niihin kohta, niin tutkittavien avoimuspiirteen voimistuminen voi näkyä tällaisissa kuvissa, mutta myöskin vielä 14 vuorokautta sen annostelun jälkeen, eli vaikutukset voi olla jopa niin kuin yksittäisestä annoksesta aika pitkäkestoisia. Kiitos. Tätä isoa taulukkoa en käy sen suuremmin läpi, mutta varsinkin jos joku haluaa nämä diat vielä jälkikäteen, niin siitä näkyy niiden reseptorivaikutuskohteiden kirjo. Eli siinä on niitä 5HTA, eli serotoniinireseptoreita, iso nippu, mutta sitten näkyy myöskin noradrenaliinireseptoreita, dopamiinireseptoreita, noradrenaliinitransporttereita, dopamiinitransporttereita ja serotoniinitransporttereita. Eli niitä vaikutuskohteita sen yhden tietyn serotoniinireseptoreiden lisäksi voi olla aika nippu, ja niissä on vielä paljon tutkittavaa jäljellä. Psykedeelikokemuksen tutkiminen nykystandardien mukaisesti on vaativaa, muun muassa siksi, että tutkittavien sokkoutus on lähes mahdotonta. Jos tutkittavalle antaa reippaan annoksen psykedeeliä, niin kyllä se tietää sitä saaneensa. Ja jopa niin, että tavallaan kyselemällä myös hänen käytöksestä näkyy, että tutkijankaan sokkoutus on hyvin vaativaa. Aivokuvantamista käytetään, eli tätä fMRI:tä, Functional Magnetic Resonance Imagingia, eli kun otetaan aivokuvia tutkittavasta silloin, kun hän on psykedeelin vaikutuksen alaisena, niin näistä aivoalueiden aktiivisuudesta saadaan tietoa.
Myöskin voidaan käyttää ja käytetäänkin tämmöisiä standardoituja psykometrisiä kyselykaavakkeita, eli kun henkilö on sen vaikutuksen alasena, niin hänelle esitetään kysymyspatterista erilaisia kysymyksiä ja yritetään sillä sitten ikään kuin hahmottaa ja mitata sen vaikutuksen laajuutta ja syvyyttä. Et siinä on käytössä useita erilaisia mittareita, joilla eritellään sitä psykoaktiivisen kokemuksen laatua ja voimakkuutta. Tässä on esimerkki niistä, en tosiaan aio niitä käydä läpi, mutta koska niitä kysymyksiä kysellään psykedeelin vaikutuksen alasena ja sen loputtua, ja ne kokemukset on tosi, ne voi olla tosi merkittäviä, tosi syvällisiä, ne kääntyy hyvin huonosti niin kuin sanallistettaviksi, niin siinä on sitten tutkijalla oma vaivansa ja myöskin tutkittavalla oma vaivansa kuvailla, miltä tuntuu kuulla värejä, miltä tuntuu, kun irtoaa itsestään ja niin edelleen. Mutta että sitä näillä kysymyspatteristoilla yritetään kartoittaa. Ja niistä voidaan sitten piirtää kaaviokuvia, jolloin vaikka eri psykedeelien vaikutuksia tai eri annoksen vaikutuksia voidaan vertailla toisiinsa tämmöisten karttojen avulla. Millaisia ne vaikutukset sitten on? Niitä on tässä pitkä liuta, näitä neuropsykologisia vaikutuksia, eli muun muassa depersonalisaatio, minuuden rajojen hälveneminen, ruumiinkuvan vääristyminen, synestesia, eli aistimustan sekoittuminen toisiinsa, tunne-elämän epävakautta, hiittelyä, hallusinaatioita, harhaluuloja. Lista on hyvin pitkä, mutta tuossa loppupäässä on noita euforiaa, luottamuksen tunnetta, avoimuuden, empatian lisääntymistä, läheisyyden tunnetta muita kohtaan. Osa näistä voi jäädä pysyviksi ja osa näistä on niitä hoitovaikutuksia, joita psykedeeleillä voidaan tavoitella. Yksin LSD:stä on julkaistu yli 1000 tutkimusta alkaen sieltä 1950-luvulta, mutta iso osa niistä on vanhemmasta päästä, eli menetelmillä, jotka ei ole nykystandardien mukaisia tai jotka menetelmät on puutteellisesti dokumentoitu, eli tässä vaiheessa ei enää pystytä sanomaan, mitä ihan oikeasti tutkittiin ja mitä löydettiin. Muun muassa kontrolliryhmän puutetta, asianmukaisen seurannan puutetta tai epämääräistä kriteeriä sille hoidon tehoavuudelle. Yhdestä lähteestä löysin sellaisen tiedon, että psykedeelejä on annosteltu tutkimuskäytössä noin 1000 vapaaehtoiselle 1990-luvun alun jälkeen, eikä ilmeisesti ole havaittu vakavia haittoja yhtäkään. Mun mielestä kuulostaa hyvin epätodennäköiseltä, ettei tällaisessa joukossa olisi yhtäkään vakavaa haittaa, ja toisekseen 1000 tutkittavaa ei nyt noin kaikkinensa ole vielä kauhean paljon, eli lisää tutkimusta tarvii vielä tehdä. 50-luvulta alkaen noin sinne 65 asti, kun psykedeelit kiellettiin, niin on ollut tutkimusta riippuvuuksien, masennuksen, pakko-oireisen häiriön, skitsofrenian ja myöskin terminaalipotilaiden kuolemaan liittyvän ahdistuksen hoidossa. Ja kaikissa näissä on saatu jonkin verran hyviä tuloksia. Koitettiin alkoholiterapiaan 50-luvulla. Oli tarkoituksena tuottaa delirium tremensia eli juoppohulluutta muistuttava psykoottinen kohtaus. Ja tämän oli tarkoitus pelotella ne alkoholistit pysymään raittiina. Noin puolet pysyi kuivilla vähintään joitain kuukausia, mikä on ihan hyvä tulos, mutta monien kokemukset näistä psykedeeleistä oli tosi myönteisiä. He saivat niin kuin syvällisiä merkityskokemuksia, korjaavia kokemuksia, jotka sitten auttoi pysymään raittiina. Toimi, mutta ihan toisella metodilla kuin mitä tutkijat olivat ajatelleet. Vähän synkemmästä päästä sitten näitä ei pelkästään hoidollisia vaikutuksia, niin CIA:lla oli olemassa tämmöinen ohjelma nimeltä MK Ultra, jolla tutkittiin mahdollisuuksia käyttää LSD:tä aseena, ei tappavana aseena, mutta mielenhallinnan tarkoituksiin totuusseerumina aivopesuun, jopa niin, että sitä olisi lisätty vihollismaan vesijohtoverkkoon. Siitä ei vissiin tiedetä, että onko se ohjelma lopullisesti jo ajettu alas vai vieläkö ne siellä jotain tekee. Monet psykedeelit tuottaa keskenään melko samankaltaisia muuntuneita tajunnantiloja, eli kokemuksia siitä, että minuus liukenee tai laajentuu tai muuttaa muotoaan. Tavallaan ihmisen niin kuin mielen sisäiset ja ihmisen mielen ulkopuoliset erot häviää. Syviä merkityskokemuksia, universaalin rakkauden kokemuksia, tämmöisiä perimmäisien totuuksien tajuamisia, joista osa voi säilyä vielä senkin jälkeen, kun se aineen vaikutus elimistössä on jo lakannut. Ne voi olla niinkin pitkäkestoisia kuin yli 10 vuotta sen tripin jälkeen. Psykedeelit on tavallaan niin kuin yleisvahvistajia, eli ne voimistaa kulloistakin tunnetilaa. Ja se tarkoittaa sitä, että tavallaan jos lähtee tosi pelokkaana tai surullisena tai vihasena sille tripille, niin nimenomaan nämä tunnetilat voi voimistua. Sen sijaan, jos lähtee luottavaisena ja uskoen siihen, että tästä on mulle apua, niin silloin se tunnetila vahvistuu. Eli tämä trippi on tarpeen niin kuin kehystää oikein ja huolehtia keskeisesti siitä, että sillä tutkittavalla on turvallinen tunne koko ajan.
Psykedeelit aiheuttaa voimakkaasti suggestioherkän tilan, johon ympäristö vaikuttaa oleellisesti. Puhutaan tämmöisestä käsiteparista kuin set ja setting, eli mielentila ja ympäristö. Siinä on monia tekijöitä, millainen visuaalinen ympäristö, mitä siellä on, mitä ihminen näkee silloin, kun se on tripillä. Onko se rauhallinen vai rauhaton, soiko jonkinnäköinen musiikki, ollaanko siinä yksin vai muiden seurassa. Eli tätä kokemusta voidaan voimakkaasti ohjailla ja on syytäkin ohjailla nimenomaan siksi, että se turvallisuuden tunne säilyisi. On hahmoteltu, että psykedeelit tuottaa tällaisia lapsen kaltaisia ajatusprosesseja ja luovia ratkaisuja tai out of the box -ajattelua. Ja se tavallaan johtaa siihen yhteen mahdolliseen hoitovaikutukseen, eli tämmöiset niin kuin fiksoituneet psyykkiset häiriöt, ikään kuin paikalleen jämähtäneet häiriöt, joita voi olla vaikka masennus, pakko-oireinen häiriö, riippuvuudet, niin tavallaan kun ne psykedeelit tuo niin kuin mielenmaisemaan lisää joustavuutta, mä oon useasti kuullut sellaisen vertauksen kuin lumisadepallon ravistelu, niin se tavallaan niin kuin auttaisi ajattelemaan uusia asioita ja niin kuin murtamaan niitä vahingollisia ajatusmalleja, niin kuin resetoiminen, uudelleenkäynnistys. Ne ihmiset, jotka on olleet syvällä vaikuttavalla tripillä, niin on verranneet sitä tällaisiin elämän muihin suuriin merkityskokemuksiin, jopa siis rakastumiseen, lapsen saamiseen, uskoon tulemiseen. Eli ne kokemukset on voineet olla niin syviä ja niin merkittäviä. On teoretisoitu, että psykedeelien vaikutuksesta aivot menee erityisen plastiseen eli muokkautuvaan tilaan, jolloin näitä uusia ja parempia ajatus- ja toimintamalleja voidaan omaksua ja myöskin purkaa niitä vahingollisia vanhoja malleja. Mutta se tavallaan psykedeeliterapiasta, jos puhutaan, jos se alkaa jossain vaiheessa yleistyä, niin psykedeeliterapia leimallisesti ei ole sellaista, että ota tästä tämä nappi, me himas, vaan silleenhän tavallaan masennuslääkkeitä ikään kuin pahimmillaan käytetään. Tässä on tämä purkki, ota alas syödä näitä, ja se on se koko hoito. Kun psykedeeliterapiassa tavallaan se trippi on, sitä ihmistä pitää valvoa silloin, kun se on tripillä, ja sitten sellainen niin kuin kokemuksen integraatio, että mitä se kokemus hänelle merkitsi, mitä hän niin kuin lopun elämänsä kannalta tekee niillä ajatuksilla ja tunteilla, mitä hän koki, sellainen integraatio, niin se on keskeistä, että se terapia voi toimia. Eli se hoitoalan ammattilaisen tuki ja valvonta on tosi tärkeää siksikin, että se kokemus voi muuttua ahdistavaksi ja silloin siellä on surkeaa olla yksin. Eli se integraatio osaksi ihmisen minäkäsitystä on oleellista, mutta toisaalta se terapeutti, joka sitä integraatiota ja sitä kokemusta valvoo, niin se ei saisi ohjailla sitä. Oli kysymys. Mennään siihen pian, mutta keskeisesti monissa maissa psykedeelit on edelleen laittomia, eli tämä on tällä hetkellä varsin kokeiluluontoista. Mä oon boldannut tuon viimeisen lauseen, että mystisen kokemuksen voimakkuus korreloi sen hyvän hoitotuloksen kanssa. Eli tavallaan se trippi on välttämätön. Jos ei sitä trippiä tule, niin hoitovaikutusta ei synny. Eli tavallaan oli se sitten masennustila tai alkoholismi tai pakko-oireinen häiriö, niin jotta se hoitovaikutus tulisi, niin ihmisen olisi välttämätöntä kokea niitä syvällisiä tunteita. Että tavallaan semmoinen kokemus, että ottaisi psykedeeliä ja sitten istuisi terapeutin kanssa juttelemassa mukavia 2 tuntia, niin se hoitovaikutus ei synny sillä, vaan tavallaan täytyy päätyä sinne tripille, ainakin sen nykykäsityksen mukaan, että se hoitovaikutus sieltä tulee. Oliko siellä kysymys? Nyt en tuota loppua en ihan kuullut, eli onko psykedeeliterapia verrannollinen siihen, että... kyllä, olet asian ytimessä, eli ihan kohta päästään niihin aineisiin, mistä on sitä tutkimusta tehty viimeisimmin. Eli voidaan sanoa, että psykedeellinen aine on työkalu, jota voidaan käyttää erilaisten häiriötilojen työstämiseen. Eli se trippien sisältö syntyy potilaan omista mielensisällöistä ja on yksilöllinen, vaikka niitä yhdistäviä tekijöitäkin on. Eli tavallaan se, että terapeuttikaan tai lääkärikään ei voi tietää, mitä se potilas, se nimenomainen potilas sillä tripillä kokee, koska se on niin kuin sidoksissa siihen, millaista elämää, millaisia kokemuksia sillä potilaalla tähän asti on ollut. Eli siinä set- ja setting-ajatuksessa niin se terapeutti valmistelee sitä potilaista ja synnyttää niin kuin suggestion siitä, että potilas tulee saamaan merkityksellisen kokemuksen. Tavallaan valaa luottamusta siihen, että tästä tulee olemaan sulle hyötyä. Se on tarpeellista. Puhuin äsken siitä plastisuudesta ja siitä lumisadepallon ravistelusta, niin se on relevantti myös masennuksen muiden hoitojen kannalta, muun muassa sähköhoito ja joiltain osin myöskin nämä SSRI-tyyppiset masennuslääkkeet, niin niissä myös on puhuttu paljon siitä plastisuushypoteesista.
sen vaikutuksen selittäjänä. Tuossa on tuommoinen tosi vähän tämmöinen niin kuin, teoreettinen kaavamainen kuva niistä psyykkisistä häiriöistä, joissa psykedeeleistä voisi olla hyötyä, eli tuolla oikealla puolen masennus, pakko-oireinen häiriö, erilaiset riippuvuudet, jotka tavallaan niin kuin voidaan ajatella, että ne johtaa niin kuin semmoista psykologista jämähtäneisyyttä johonkin tiettyyn ajatusmalliin. Sitten taas tuossa vasemmalla puolella, jossa on sellaisia psyykkisiä häiriöitä, toisen tyyppisiä vaikka skitsofreniaa tai muita vastaavia psykooseja, jossa voidaan ajatella, että se niin kuin ajattelu on muutenkin jo valmiiksi epäjärjestyksessä. Nämä puolestaan ei ole sellaisia, mihin psykedeeliterapiaa on ehdotettu tai kokeiltu hyödylliseksi. Hieman joudun kirimään nyt aikatauluani, mutta lyhyesti mainitsen tämmöisestä kuin aivojen lepotilaverkosto, eli Default Mode Network. Se on osittain ristiriitainen teoria, jonka olemassaololle on todisteita sekä puolesta että vastaan. Sen perusajatus on se, että silloin kun mieli ei keskity erityisesti mihinkään, niin silloin se lepotilaverkosto on aktiivinen. Ja lepotilaverkoston on todettu vaimenevan psykedeelien vaikutuksesta ja silloin yhteyttä myöskin tähän minän hajoamiseen kokemukseen. Ja se nähdään myöskin kokeneiden meditoijien aivoissa sama niin kuin meditoinnin aikana, limbisen järjestelmän aktivaatiota. Eli hypoteesi on se, että silloin kun lepotilaverkosto on aktiivinen, se suodattaa, tulkitsee ja valikoi tietoa, muun muassa aistitietoa ja mahdollistaa tällaisen normaalin kognition, eli tiedon käsittelyn, joka on yleensä tehokasta, nopeaa ja selkeää. Ja sitten psykedeelit tavallaan sotkee sen, eli ne tuottaa niitä muuntuneita tajunnantiloja nimenomaan tätä lepotilaverkostoa häiritsemällä. Tämän käyn läpi hyvin nopeasti. Riippuvuuspotentiaalia ja muu vaarallisuus ihan hyvin lyhyesti summattuna. Psykedeelien haittavaikutukset on yleensä melko lieviä ja valtaosin ne ei aiheuta riippuvuutta. Yhtenä kuvana tässä, niin tuolla ihan oikeassa yläkulmassa on heroiini, jolla on erittäin voimakas riippuvuuspotentiaali ja sen niin kun, hoitoannokset on melko lähellä niitä yliannoksia, kun taas ihan tuolla vasemmassa alakulmassa LSD ja psilosybiini, niiden hoitoannokset on todella niin kuin minimaalisen pieniä ja sitten taas niiden yliannokset on tosi suuria, eli tavallaan se niiden niin kuin käyttöturvallisuus verrattuna joihinkin vaikka vahvoisiin kipulääkkeisiin on paljon parempi ja myöskään LSD ja psilosybiini ei pääsääntöisesti aiheuta riippuvuutta. Jonkin verran haittoja voi toki esiintyä. Se voi liittyä siihen, että millaisiin muihin vaikutuskohteisiin psykedeelit vaikuttaa keskushermostossa kuin vain siihen serotoniini HT2A-reseptoreihin, keskittymisvaikeuksia, päänsärkyä, huimausta ja niin edelleen. Voi aiheuttaa tripin aikana myös negatiivisia psyykkisiä reaktioita, muun muassa ahdistusta, pelkoa, paniikkia. Yksi ehdotus on se, että potilaat tulisi seuloa etukäteen, että jos on ollut aiempia psykoosioireita, niin silloin henkilö ei välttämättä koskaan tule soveltumaan tähän psykedeeliterapiaan. Noin. Nyt sitten niihin varsinaisiin olemassa oleviin lääkekäyttöihin. Äsken oli kysymys ketamiinista. Ketamiinia käytetään nukutusaineena, se on tunnettu nukutusaineena jo varsin pitkään. Se on edullinen siitä syystä tai hyödyllinen siitä syystä, että se pyrkii stimuloimaan verenkiertoa ja hengitystä, toisin kuin lähes kaikki muut nukutusaineet, jotka pyrkii lamaamaan hengitystä ja sydämen toimintaa. Ja siitä syystä ketamiini soveltuu kenttäanestesiaan esimerkiksi sotatilaolosuhteissa. Se aiheuttaa niin sanotun dissosiatiivisen anestesian, niin potilas vaikuttaisi olevan hereillä, hänellä on silmät auki, mutta ei vastaa mihinkään ärsykkeisiin eikä myöskään muista esimerkiksi leikkauksesta mitään. Ketamiinin valmisteyhteenvedosta käy selvästi ilmi tämä hallusinaatiot ja dissosiaatio. Eli tämä on semmoista jo vakiintunuttakin käyttöä. Mutta uudempana käyttönä sitten tosiaan masennuksen hoitoon. Eli ketamiinia voidaan käyttää nenäsumutteena vakavaan masennukseen, josta kärsii tutkimuksesta riippuen noin 7% väestöstä. Se voi olla hoitoresistenttiä, eli ihan hirveän hyviä hoitovaihtoehtoja ei ole paljon saatavilla. Ja muutamia vuosia on jo ollut mahdollista annostella ketamiinia nenäsumutteena. Hoidossa on joitain tämmöisiä niin kuin reunaehtoja, muun muassa verenpaineseuranta, heikentää suoriutumista liikenteessä ja siihen voi kehittyä riippuvuutta ja toleranssia.
mutta tässäkin on havaittu jo se, että se dissosiatiivisen tilan voimakkuus, eli ne erilaiset hallusinaatiot, muistihäiriöt, dissosiaatiohäiriö, mikä tästä voi seurata, niin se korreloi sen masennusta lievittävän tehon kanssa, eli selvästi näillä on joku yhteys. Myöskin merkille pantavaa on tässä masennuslääkekäytössä se, että sitä annostellaan kerran viikossa tai jopa joka toinen viikko, mikä on tietenkin ihan eri tahti kuin tyypillisiä muita, vaikka tablettina otettavia masennuslääkkeitä annostellaan. Toinen on MDMA. Siitä puhuin jo aikaisemmin muutaman sanan. Se on psykedeellinen, mutta sanotaan myöskin empatogeeninen, että sillä on myös muun tyyppisiä vaikutuksia. Sitä on tutkittu posttraumaattisen stressihäiriön hoidossa. Ja jo eläimillä havaittiin se, että se sammuttaa pelkomuistoja, voimistaa sosiaalista käyttäytymistä ja muutamissa melko tuoreissa tutkimuksissa niin on havaittu, että MDMA nimenomaan tässä PTSD-häiriössä niin lievittää oireita merkittävästi ja sen vaikutus voi kestää jopa 1,5 vuotta sen annostelun jälkeen. Näissäkin tutkimuksissa havaittiin se, että sitä ei ole syytä käyttää yksinään, eli terapiasessioiden osana. Eli jos potilas saa tällaisen niin kuin voimakkaan ja merkityksellisen trippivaikutuksen siitä lääkkeenoton jälkeen, niin silloin se pitää tavallaan terapeutin kanssa purkaa ja integroida osaksi sitä ihmisen minäkäsitystä se kokemus, joka siitä on tullut. Vaikutusmekanismi tässä PTSD:ssä ei ole ihan täysin selvä, mutta voi vaikuttaa aivojen mantelitumakkeeseen, jolloin paljon tekemistä nimenomaan pelkomuistojen käsittelyn kanssa, että tämmöinen niin kuin epätarkoituksenmukainen pelkomuistojen jumiutuminen, niin se voi helpottua tämän psykedeelin ottamisen jälkeen. LSD ja psilosybiini masennuslääkkeenä, näitä on tosiaan joitakin vuosikymmeniä jo tutkittu, ja sitten silloin se gäppi keskellä, kun mitään ei voitu tutkia, kun ne oli julistettu laittomiksi. Sitä ehittiin jo silloin 50-60-luvulla kokeilla tämmöiseen psykolyyttiseen terapiaan, eli silloin kun ikään kuin mieli höllentyy, tulee näitä itsestä irtoamisen kokemuksia, niin se saattoi helpottaa psykoanalyysiä ja vaikeista tiedostamattomista asioista puhumista. Mutta tätäkin tutkimusta silloin erityisesti hankaloitti se potilaiden suggeroitavuus, eli jos terapeutti sanoo potilaalle, että nyt sulle tulee tästä merkittävä hoitovaikutus, niin potilas sen hoitovaikutuksen silloin sai, eli tavallaan tämmöinen sokkouttaminen ja tieteellinen luotettavuus niissä aiemmissa tutkimuksissa ei välttämättä ollut ihan huippua. Eli potilaat koki niitä asioita, joita terapeutit toivo heidän kokevan, mutta tätä ei silloin koettu ongelmaksi, koska se hoito joka tapauksessa toimi. Uudemmissa tutkimuksissa on havaittu, että jopa niin kuin yksittäisestä annoksesta psykedeeliä, vaikka LSD:tä tai psilosybiiniä, niin on voitu saada hyötyä 6 tai 12 kuukauden ajan. Eli nämä on hyvin merkittäviä havaintoja siihen nähden, että tosiaan nykyiset masennuslääkkeet, niitä pääsääntöisesti joutuu ottamaan joka päivä. Se viittaa toki myös siihen, että näiden psykedeelien vaikutusmekanismin olisi oltava oleellisesti erilainen kuin nykyisin paljon käytetyillä vaikka SSRI- ja SNRI-lääkkeillä. Eli kun potilas on sen annoksen ottanut, kun se trippi on ilmennyt, niin jotakin siellä aivoissa muuttuu jopa pysyväisluonteisesti, jos se vaikutus yhden ainoan annoksen jälkeen kestää vaikka vuoden ajan. Tuossa on nyt mainittuna pari tutkimusta hoitoresistentistä masennuksesta ja sitten ahdistuksesta ja lähestyvään kuolemaan liittyvästä masennuksesta, joissa psykedeeleistä on saatu hyötyä. Aktiivista psykedeelitutkimusta tehdään tällä hetkellä ympäri maailmaa. Suomessakin sille on haettu rahoitusta ja saatu ainakin yksi tutkimuslupa, mutta että vissiinkään yhtäkään tutkimusta ei vielä toteutettu. Koska näillä aineilla on huono maine, niihin tarvii sitä lupabyrokratiaa aika paljon. Olettaisin, että Suomessakin jossain vaiheessa niitä tutkimuksia pääsee alkamaan. Toivottavasti ainakin, mutta siinä on sitä niin kuin lupatekniikkaa keskimääräistä enemmän. Ne kansainväliset ja kotimaisetkin tutkijat, jotka tällä hetkellä haluaisivat tehdä sitä psykedeelitutkimusta, ne pitää sitä hoitopotentiaalia suurena, mutta se mainehaitta hidastaa edelleen muun muassa näitä tutkimuslupien saamisia. Osa näistä tutkijoista haluaisi tulevaisuudessa psykedeelit myös terveyden saataville jonkinnäköisen niin kuin psyykkisen hyvinvoinnin ylläpitämisen nimissä. Mutta tämmöinen tavallaan hype edistää myös omatoimista käyttöä ja viihdekäyttöä, mikä kasvattaa näitä riskejä ja pettymyksiä voi tulla. THL, eli suomalainen terveydenhuollon viranomainen, on arvellut, että huumaavien sienten käyttömäärät on kasvanut viimeisimmän 10 vuoden aikana jopa 10-kertaistuneet. Ja koska mielenkiinto näitä aineita kohtaan kasvaa, niin varmaan nämä käyttömäärät tulee tästä vielä edelleenkin kasvamaan.
Suomessa on useita yhdistyksiä, jotka pyrkii edistämään psykedeelien tutkimusta ja niistä keskustelua. Jos keskustelu voisi olla avoimempaa kuin mitä se tällä hetkellä on, niin silloin ne, tavallaan ne haitat ja hyödyt tulisi yhtä lailla keskustelluiksi. Koska jos vaikka joku nyt ottaa psykedeeliä ja saa siitä vakavan haitan, niin hänellä on varmasti aika iso kynnys mennä terveydenhuoltoon puhumaan, että näin nyt kävi. Eli sinänsä niin kuin avoimempi mielipiteiden vaihto voisi olla kaikkien kannalta hyvä. Olen ihan jo melkein aikataulussakin, mutta vielä otin ihan loppukaneetiksi tällaiset niin sanottu lentoohjeet. Eli silloin, kun tätä psykedeeliterapiaa jo joissain maailmankolkissa annetaan ja se, tavallaan niin kuin sille on laadittu näitä hyviä käytäntöjä, niin tämä on semmoinen, mitä potilaalle voidaan sanoa ennen sen psykedeelin annostelua, eli päästä irti, ole avoin, luota. Sama voima, joka vie sinut syvälle sisimpään, myös omalla painollaan palauttaa sinut takaisin arkiseen maailmaan. Epämukavuus on osa olemistasi ja se tulee menemään ohi. Noin. Kiitoksia.